Antero Hynynen, Suomen kokeneen tainyrkkelijä, Muatraipin tekniikkanurkkaus ja Amir. Viime videossa meillä oli vähän ajatusta siitä, että miten me pystytään etäisyyttä hallitsemaan pitämällä meidän tekniikka kasassa. Ja nyt otetaan vähän samaa ideaa kiertopotkun kanssa. Viime kerralla käytiin se lyönnin osalta läpi, nyt olisi kiertopotku. Ja tässä monesti näkee sparrissa, voi olla monella tosi hyvinkin lantio mukana potkuissa, mutta jostain syystä se yläkroppa on hirveän edessä, kun mä lähden potkaisemaan, niin mä oon taas pää siellä vastustajan osuma-alueella. Kaveri pääsee lyömään sinne vastaan. Ja totta kai potkuista puhumattakaan. Toinen virhe, mitä monesti on, että ollaan totuttu potkaisemaan liian läheltä. Mulla voi olla, että mulla pysyy akseli hyvin tukialalla, mutta mä astun hirveän lähelle, jolloin se kaveri pääsee taas sinne tekemään vastahyökkäyksiä, jos mun potku ei hoideta tasapainoa vahvasti. Ja kumpi osuu ensin. Mut opitaan katsoa sen etäisyys. Riittää, että me osutaan siellä säären alaosalla ja meillä on lantio auki ja tukialan päällä koko vartalo pystyssä. Silloin mä pystyn hyvin pitkältä etäisyydeltä hakemaan sen potkun. Kaveri ei pääse osumaan sieltä ja mulla on enemmän reaktioaikaa, jos kaveri lähtee potkaisemaankin, niin sitten taas puolustautua siihen. Pidetään siellä paino tukialalla. Nyt mulla on täältä todella hyvä etäisyyden hallinta. Kaverin on vaikeampi tehdä tekniikkoa. Toivottavasti tästä tuli taas teille sinne treeniin vähän jotain uusia ajatuksia tai saatte siihen vähän sen semmoista aha-elämyksen poikasta.